Tervetuloa tänne Nyyti ry:n toimistolle. Me täällä Nyytissä työskennellään opiskelijoiden mielenterveyden ja opiskelukyvyn edistämiseksi. Kuitenkin näinä poikkeusaikoina opiskelijoiden mielenterveys on hätätilassa. Jopa puolet kokee psyykkisiä haasteita. Tarjoamme tietoa, keinoja ja vertaistukea mielenterveyden ja jaksamisen tueksi. Nyt erityisesti pureudumme opiskelijoiden yksinäisyyteen sekä miesten mielenterveyteen. Nyyti ry:n ja Helsingin mission yhteisessä yksinäisyystyö korkeakouluissa -hankkeessa vähennetään opiskelijoiden yksinäisyyttä. Tarjoamme yksilöllistä keskustelutukea sekä vertaisryhmiä. Miehentila-hankkeessa taas järjestetään vertaistoimintaa verkossa, jossa pienryhmissä pyritään lisäämään osallistujien yhteenkuuluvuuden tunnetta ja vähentämään yksinpärjäämisen tarvetta. Me Nyytissä tehdään töitä sen eteen, että opiskelijat vois hyvin ja löytäis oman polkunsa kohti mielekästä tulevaisuutta.